Mä oon nokkahuiluguru Eero Saanamäki ja mä pystyn muuttamaan sun käsitykset nokkahuilusta. Nokkahuiluhan on kaikille tuttu soitin koulusta, mutta ne muistot siitä soittamista ei ole välttämättä niitä kaikkein positiivisimpia. Siis joillekin nokkahuiluhan on kuin soittimien pakkoruotsi tai jopa koulukiusaaja. Ja siis eihän nokkahuilu edes oo mikään kunnollinen soitin, vaan se on pelkkä muovinen pilli, millä ei pysty soittamaan mitään musiikkia kunnolla. Mä oon yksi harvoista Sibelius Akatemiasta valmistuneista nokkahuilisteista, ja kun kuulet nokkahuilua ensimmäistä kertaa ammattilaisen soittamana, sun käsityksesi siitä soittamista muuttuu ihan täysin. Nokkahuilu on maailman väärin ymmärretyin soitin, jolla on todella kiehtova tarina. Tiesitkö, että nokkahuilulla opetettiin häkkilintuja laulamaan barokin aikana? Tai että nokkahuilua käytettiin suosituimmissa suomalaisissa biiseissä 1980-luvulla? Tai että suurin nokkahuilu on yli 2-metrinen ja että nokkahuilulla ylipäätään voi beatboxata? Mun kehittelemässäni nokkahuiluguru-esityksessä käytetään 10 erilaista nokkahuilua, joista pienin on 10-senttinen ja suurin tämmönen yli 2-metrinen nokkahuilu. Tässä esityksessä todellakin muutetaan käsitykset nokkahuilusta. Mä oon esiintynyt nokkahuilistina linnanjuhlien lisäksi myös sinfoniaorkestereiden solistina, klubeilla, ja näiden lisäksi mun soittoa kuuluu muun muassa Peruna-elokuvassa ja Iron Danger-tietokonepelissä, muutamilla pop-levyillä, ja välillä jopa veden alla. Lisäksi mä oon tehnyt paljon nokkahuiluaiheisia videoita YouTubeen. Lue lisää nokkahuilugurusta osoitteesta nokkahuilu.guru ja tilaa mut esiintymään.